Oikein paljon tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Ennen kuin hypätään kysymysten pariin, niin mä haluan todellakin selventää teille, että missä on kaikki videot ja striimit. Ja tähän on aika yksinkertainen selitys, ja tästä mä oon kertonutkin jo muutamassa striimissä ja Instagramissa ainakin. Mutta monikaan näitä ei ole nähnyt, joten selvennetään se tähän videon alkuun nyt. Meikäläinen asuu tosiaan väliaikaisesti mummolassa, ja voidaan vaikka käydä katsomassa, että miltä mun setuppi tai huone tällä hetkellä oikein näyttää. Tosiaan... Tää huone, tää on tällä hetkellä ihan kuin pommi. Siitä löytyy brand new pakastin, ei oikeesti se ole joku vanha. Siitä läjää uusia vaatteita, jotka justiin tuotiin tähän, että pitäisi laittaa kaappiin. Erittäin ekstra mukava 30 000 € sänky, joka on oikeasti sohva. Ja siinä lakanat erittäin hienosti. Sitten on vähän jätetty siivoamatta lattia. Sieltä löytyy vähän uutta SSD:tä ja siitä sitten itse striimaussetuppi ja pelisetuppi. Eli striimaannu on pari kertaa ja pelannut sitten kaikista eniten täällä, koska tässä ympäristössä, missä kaapit on täynnä ja mun tavarat, tai osa tavaroista on pöydällä, koska ne ei mahu mitään, niin tässä on ollut erittäin epämukava yrittää tehdä mitään, ja sen takia mä oon suosiolla jättänyt kaiken tekemättä, ja rauhaakaan täällä huoneessa ei oo ollut. Mut siinä tosiaan on sitten ollut New Green Screen, toi pöytä nimittäin näkyy muuten tossa facecamissa, ja siellä on sitten tietenkin vähän astiota, kakkospuhelinta, kameraa, kuuloketta ja peruskone setuppi. Siellä on itse konekin pöydän alta löytänyt paikkansa ja semmonen. Elikkä onneksi pian saadaan hieman parempi ympäristö ja kaikki niin kuin siisti huone, niin päästään jatkamaan videoiden tekoa hieman paremmalla laadulla. Huone näytti siltä, ja nyt syy, miksi täällä sitten elellään. Hommahan on näinkin yksinkertainen, että jouduttiin vanhasta pihalle ennen kuin meillä oli uutta tilalle. Ja uus on onneksi valmistumassa aivan juuri. Elikkä muutaman viikon sisään pitäisi olla uudessa talossa. Ja mä voin luvata, sitten alkaa tulemaan sitä kontenttia. Sitten oikeasti alkaa tulla sitä. Muillakin alkaa kesäloma, niin oikeasti. Mulla on kymmeniä videoideoita jo valmiina. Eli nyt on ollut vähän hiljaiseloa muutaman kuukauden ajan. Mutta nyt alkaa oikeasti tipahtelemaan. Mua tosiaan hieman ärsytti, että mä en oo saanut ihan kaikille teille kerrottua tästä nykyisestä tilanteesta. Mutta nyt sekin on tehty, ja tää oli suurin syy, miksi mä tein nyt videon. Siis mähän olisin voinut tehdä täällä videoita useampiakin, mutta paikka ei oo niin hyvä. Joten se ei onnistu läheskään aina. Ja täällä on todella huonot tilat sen videoiden tekemiseen. Tää seinä on tässä ainut paikka, missä mä pystyn oikeastaan kuvata videota. Ja toki striimata pystyn kumminkin green screenin kanssa. Mutta nyt sitten niihin kysymyksiin. Elikkä suurin syy toisin sanoen, miksi mä tein edes tän kysymys-vastausvideon, on se, että mä sain selvennettyä ton edellisen asian teille. Mutta nyt me mennään niihin kysymyksiin. Ja ensimmäisenä kysymyksenä on, että MP viime assyt. Jos ette ole nähnyt viime assy-videon, niin se löytyy tuolta vai tuolta. En muista kumpi rinna se on, mutta sieltä se löytyykin. Se oli oikeasti hyvä video, kannattaa käydä katsomassa. Mutta MP siitä, niin se voidaan kiteyttää tähän yhteen videoklippiin. Näin se koronavirus estetään. Sitten kysyttiin paras virvoitusjuoma Megaforcen ja Extra Colan jälkeen. Ne on suurin, tai niinku niitä mä juon kaikista eniten, joku jostain syystä sen tiesikin. Sanottaisiko näin, että Mountain Dew on ihan hyvä kolmossijalle. Siis oikeesti kysymys, johon mulla ei ole minkään näköistä hyvää vastausta. Miten viilentää pelihuone kesällä? Siis oikeesti, siis voiko tähän löytyä vastausta? Tässä videossa mulla ei ole teille antaa tähän vastausta, mutta mä lupaan, mä teen tästä videon. Mä ratkaisen tämän kysymyksen, mä aion tehdä sitä ihan oma video. Tää oli oikeesti hyvä videoehdotus samalla. Ja
Ehkä mä tiedän joku päivä kysymykseen vastauksen. Ja itsekin voin nauttia jopa kesästä omassa huoneessa. Mitä teet kesällä? No sanotaanko näin, että mulla ei hirveesti ole mitään suunnitelmia, mutta ainakin Powerparkissa tulisi käydä. Assyillä todennäköisesti, ja Tupekoonkin saattaa tulla vielä tähän kesän pintaan, ja sinnekin on todennäköisesti menossa. Katsotaan, päästäisikö sinne jopa tupettajaksi. En oikein tiedä, miten tämä nykyinen systeemi menee, kun siellä on järjestäjät vaihtunut. Sitten mitäs muuta? Varmaankin on, mä luulisin, että toisella kesälomaviikolla, eli kesäkuun toinen viikko, tarkoitan sitä siis, on varmaankin tulossa viikkolive. Se ei ole ihan 100 varma vielä, mutta mä luulisin, että se on mahdollista ja se tullaan tänäkin vuonna järjestämään. Koitetaan saada siitä oikein tämmönen kunnon perinne. Mäkki vai PK? PK. Mikä on ollut elämäsi suurin virhe? Varmaan pakkorotsin aloittaminen vitosluokalla. Mikä on pahin laki, mitä oot rikkonut? Ja siitä ei puhuta sen enempää. Tällä kertaa mulla ei ole enempää kysymyksiä, eikä ollut myöskään tarkoitus ottaa tähän videoon hirveästi kysymyksiä. Mä nyt vaan haluan sinne uuteen houseen, että saadaan pistettyä vähän tätä videoiden tuotantotahtia hieman nopeammalle. Mutta varmaankin ensi viikolla tosiaan voidaan jo olla muutettu, joten videoita on varmasti tulossa jopa 2 viikkoon. Joten se on jotain ennennäkemätöntä tällä kanavalla. Mutta tässä vaiheessa kiitos tosiaan kaikille, jotka katsoi videon tänne asti. Ja jos et vielä tykännyt videosta, tee se nyt ja pistä kanavatilaukseen. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on sitä kertaa. Moi moi!